Tulkaa mukaan seuraamaan mun vikapäivää Suomessa! Sovittiin poikkiksen kanssa, että tää on vähän semmonen treffipäivä, kun on meidän vikapäivä yhdessä. Käytiin tämmöisessä nepalilaisessa ravintolassa, siis Hakunilan ostaris, mut oh my god, tää oli varmaan parasta nepalilaista, mitä mä oon koskaan syönyt. Se oli niin hyvää, siis suosittelen tätä kaikille. Se oli siis nepalaija. Se itse äijäkin siellä kassalla oli tosi mukava, niin kuin 5/5 kokemus. Sen jälkeen mä halusin käydä tää Lagerhundra 50 Schuenissa. Sen itse asiassa tulla kattoon näitä raitapyjamoit, mut kaikki housut oli loppu niistä. Mä olisin katsella muita housuja. Siis täällä oli ihan sairas farkkuvalikoima. Varmaan isoin, minkä mä oon nähnyt pitkään aikaan. Siis mä löysin 3 eri housut. Kelatkaa. Siis mulla on ihan sairaan pitkät jalat, niin mä en ikinä löydä tarpeeksi pitkiä housuja, mutta täältä löytyy. Ja vielä Tokmannissa hakee vähän essentials, mitä halusin mukaan Saksaan. Ja uusi toilettilaukku, dödö, gua sha. Miteitä, hammastahnaa ja kulmageeli. Siinä pakkaillessa mä tajusin, että ei hitsi, mä oon oikeesti lähössä, että siinä alkoi kyllä itkettää. Kyllä mä uskon, että tästä tulee hauskaa.